Terve! Terve! Piknik pitäisi johonkin muuhun rakentaa kuin liikennejatajaan. Joo! Joo, me oltiin just lähdössä, sammuttelin musiikkia tässä. Ai eiks toi olekaan yllättävä vastaus? Ei, mutta hei, minnekään vaikka tohon musikon puolelle pikkusen ja siinä. Joo. Rauhallisesti. Joo. Saman tien kiinni. Jes, hyvä, kiitos. Police, man! Se huomasi. Kuulit. Se kuvaa vieläkin! Police, man. Et sä minua kiinni! No et sä minua voi kuvata vittu!